Hello! Tällä videolla käydäänkin sitten läpi, miten pystytetään kotateltta ja miten lyödään sinne kamina sisään. Tuolta mun viime retkeltä tuttu paketti on tää Nova Explorer kaminan kotateltta. Ja tää painaa vaan 2,8 kiloa. Ja silloin sitten kaverina näppärään tilaan menevä titanikamina. Winnerwell Fastfold Plus. Ja tällä on painoa vaan 2,5 kiloa. Mikä tästä tekee plussan on se, että tässä on koottava piippu. Että tää ei ole semmonen kuin yleensä on titanikaminoissa nähtävä semmonen rullapiippu. Ja se on kuulemma aika heikko. Tämmöisellä paketilla nää kulkee vaikka pyörän mukana. Jes. Mut pitemmittä puheitta aletaan lyömään tohon tonttiin sitä pystyy. Mä oon nyt täällä Liesjärvellä ja Hyypiön kämpän nurkilla tässä ja toi pihapiiri oli märkää ja ei oikein tasasta kohtaa. No, ei tääkään nyt kuiva oo. Ei oo mikään ihanteellinen yöpymispaikka tässä meillä, mutta tää on aika tämmönen pien kolo löyty, suht tasainen pohja. Niin katsotaas, mahtuuko toi tähän. Ja tietenkin tärkeä, että on järvinäköala sitten, koska tää on monikäyttöinen tää kotateltta, että tästä saa myös sitten laatutelta tehtyä. Käydään sekin kohta läpi. Jes, pitemmittä puheitta, aletaan homma. Jes, katsotaan ensin, mitä tää paketti on syönyt sisään. On tosi näppärä tämmönen rullattava suuaukko tässä. Helppo pakata ja helppo purkaa täältä pois. Täällä on itse ton teltan lisäksi suojahuppu, mikä tulee sitten sinne kodan päälle, ettei sada sisään. Ja sen lisäksi alumiininen keskisalko. Lyödäänpäs tämä vaikka ensiksi kasaan tästä. Täällä on päätykappale, mikä tulee sinne kodan keskiosaan. Niin täällä on tämmönen pieni piikki täällä sisällä, tunnistaa siitä. Ja sitten on aluskappale, mikä on sitten maata vasten, missä on sitten toi musta tappi. Näin. Ja tää on säädettävä tää loppuosa, että tällä sitten pingotetaan oikealle kireydelle sitten toi kotateltta. Ja sitten kun se on valmis, niin sitten aletaan levittää vaan tää kotateltta tuohon paikkaan. Tää helppo jo tässä vaiheessa tietää, kummin päin tää on, tää kotateltta. Et jos sä käytät tätä niinku perusmoodissa, vaikka kesällä, niin tässä toisessa oviaukossa on hyttysverkko. Niin tässä tapauksessa mä heitän sen tonne taakse, koska hyttysverkolla ei nyt käyttöä. Ja tätä ohjaa, tätä kotatelttaa, pystytystä täällä pohjassa olevat tämmöiset narut. Näin on niinku pituussuunnassa molemmin päin. Niin tässä tapauksessa kun mä en tarvitse tätä hyttysverkkoa, niin mä tiedän, että mä vedän nää sitten taaksepäin. Ja sen suuaukon sitten tuonne järvelle päin. Noin. Sitten kun se on levitetty, niin sen lisäksi me tarvitaan kiiloja, että päästään eteenpäin. Kiiloja näin talvireissulla kannattaa olla aika monenkin erilaisia. Niin, kun ei tiedä
kuinka jäässä on maa vai onko jäätä ollenkaan, että jos sä teet lumeen. Eli jonkin sortin lumikiilat on mukana. Sitten tämmöiset ihan perus maakiilat, mitkä uppoaa aika hyvin mihin vaan. Sitten mulla on astetta jämäkämmät kiilat, niin nää saa liki kallio hakattua kiinni. Ja sen lisäksi mulla on ihan tämmösiä snade- ja titanikiiloja, jotka on vähän niin kuin nauloja, niin nämä menee vaikka jäähän. Katsotaan mikä tohon maahan uppoo. No niin, aletaan lyömään ensimmäiset 4 kiilaa paikkaansa. On kiilat ja lyömisväline. Eli ensin laitetaan ne pituussuunnassa olevat linjat kiinni. Noin, nyt kun on saatu ne päätylinjat kiinni, niin sen jälkeen lyödään toi keskisalko paikkaansa. Noin, nyt kun se on keskisalko paikassa, niin ennen seuraavia vaiheita niin lyödään toi vetoketju kiinni, koska se pitää paremmin toi teltta sitten muotonsa, kun se on kiinni. Noin. Ja tässä vaiheessa me ei ole helppo, ennen kuin levitetään noin sivut auki, niin lyödä huppu tuohon päälle. Täällä on tämmöiset koukut ja täällä on tämmöiset lenkit, jotka sopii yhteen. Noin, nyt kun on toi huppu paikassa, ettei sada vesi sisään ja toki se lämminkin siellä paremmin sisällä pysyy, niin sitten lyödään vielä noin 2 sivua, niin pinnotetaan teltta muotoonsa. Noin, se alkaa pikkuhiljaa saada siihen muotoon. Tän jälkeen niin aletaan näitä sivukiristyksiä lyömään sopiviin paikkoihin kiinni. Hyödynnetään, jos se sattuu osuu johonkin puuhun, tai sitten ne pitää lyödä kiilalla kans maahan. Aletaan olemaan loppusuoralla. Vielä voidaan käydä nämä kaikki kulmat läpi. Täällä on tämmöinen kiristyssolki, niin tällä saadaan vielä pinnotettua tää pohjapaikka. Noin, siinä se olisi. Kutakuinkin timmissä. Vilkastaan vähän, miltä siellä näyttää, ja aletaan sitten lyömään sitä kaminaa tulille. Tässä kohti kun mennään sisään,
niin ehkä hyvä huomioarvoinen juttu se, että tässä on kaksisuuntainen vetoketju. Et kun yöllä käyttää, niin silloin kannattaa käyttää tätä ylimpää, ettei turhaan ala tältä alalta ropaamaan tätä auki. Tästä on yllättävän helppo pujahdella pois ja sisään. Mutta nyt kun aletaan roudaamaan kamaa tonne sisään, niin aukastaan vaan tää sivukasta. Tätä voi rullata kiinni. Ja täällä päässä on sitten tämmönen kiinnityskoukku ja lenkki, millä tän saa kiinni. Näin. Ja täällä on näköjään toinen. Joten jos näyttäisi kumminkin tässä kohti sitten, miten tästä saadaan laavu, niin helpottaa vähän sitten touhuamista tossa sisällä. Mä nappaan tänne yhden näistä päätuista pois. Jätän tän kumminkin tän kiilan tänne maahan, niin mä saan sitten sen tarvittaessa siihen helposti. Ja tehdään samalla lailla kuin tuolle toiselle puolelle. Rullataan tää rullalle ja kiinnitetään tuohon. Näin meillä on laavun modessa tää kototeltta. Mukavan avonainen. Hyvin mahtuu tuolla kumminkin olemaan 2-30 tyyppiä. Hyvin mahtuu 2 hyvin, 3 tiukasti. Ja maisema aukeaa. Noniin, tervetuloa Matalaan majalle. Näin ikkää. Jees, täällä mun selän takana on tää toinen ovi, missä on hyttysverkot, jota tarvittaessa voi sitten käyttää myös hätäpoistumistie. Mutta nyt siirrytään tän kimppuun. Kamiina, Titanikamiina. Täällä on piippupussi. Ja sit mä pidän aina täällä hanskoja, koska nokista puuhaa. Sitten täällä on läpivientipelti, mikä vaihdetaan tänne kattoon, ettei polteta koko telttaa. Ja sitten tää ite kamiina. Siis kuin pieneen tää menee. Aika säälittävän kokoinen kapistus. Mutta tehokas. Ja sen lisäksi täällä on 2 isoa kiilaa, millä ton kaminan saa tarvittaessa löytyy maahan kiinni. Sitten on tää rinkula, mikä sitten tulee loppupeleissä tonne piipuhattuun kiinni. Ja tähän sä tarvit naruja, jonkinmoisia. Ja niillä sidotaan se sitten ympäröiviin puihin tai teltan naruihin tai sitten kiiloilla maahan. Jos on kova tuuli, niin se piippu voi alkaa heilumaan ja kaatua. Ja se on aika korkea, niin mä laitan myös tyynellä ilmalla tän varmuuden varalta kiinni. Jos aloitetaan vaikka tästä. Tää on helppo asentaa. No ihan tarralla kiinni. Tää lärpäke otetaan pois. Ja sit laitetaan tää tilalle. Näin, se on paikassa. Ja sit päästään itse tän pääjutun pariin.
Mulla on täällä valmiiksi vimassa, mä tein tuommoisesta sammutuspeitteestä niin alustan. Eli kamina kuumenee tosi paljon alalta päin, niin on hyvä suojata tää maasto. Ja sitten tää vaan taitellaan kanssa. Aukastaan jalat. Näin. Ja täällä on tämmöiset tosi näppärät kiinnikkeet, mitkä laitetaan vaan sitten kiinni. Ja sitten kansi paikalleen. Sitten katsotaan, että tämä piippu ja tämä läpivienti kohtaavat. Noin niin kuin suurin piirtein. Se on siinä. Ja sitten itse piipun kimppuun. Tässä kohti voisi laittaa ainakin nämä hanskat. Nämä on numeroituja nämä palaset ykkösestä ylöspäin. Niin laitetaan ensiksi 2 sisällä, näin. Elikkä 1 ja 2 siihen. Se on siinä. Ja laitetaan noin loput palaset tuolta ulkopuolelta. Näin. Elikkä 3. Ja 4. Sitten 5. Kutonen. Ja viho viimeiseksi sitten tää kipinäsuoja tuonne hatuksi. Ja ennen kuin lyödään piippu paikkaansa, niin laitetaan tää tuki tänne piippuun. Mä käytän tässä tosta mun riippumattoilusetistä tuttuja varusteita. Nämä Bushmanin kiristysnarut on ihan tosi näppäriä. Näissä päissä on tämmöiset pienet kiristyssoljet, millä tämän saa sitten hyvin pinnutettua paikkaansa. Mutta nostetaan piippu paikkaansa. Näin. Ja sitten vaan kiristetään se. Tää näyttäisi aika hyvin menevä heti tänne ensimmäiseen kiilaan. Niin mä vaan teen tähän mun kiristyslenkkiin tämmösen pienen lenkin. Ja vedän sen siihen. Sitten kiristetään noin 2 muuta. Palokärki huutelee taustalla. Siinä se nyt olisi koko komeudessaan. Aika himmelihän tää on. Narua on vähän joka suuntaan. Mutta kyllä tää piippukin kannattaa näillä naruilla tukea. Ja sit se olisi vaan seuraavaksi polttopuitteen teko. Ja aletaan lyömään tulta kaminaan. Ettei tullut turhaa otettua näitä mukaan, niin näytetään, että miten nämä laitetaan. Mä tein tähän aluskankaaseen niin kuin napin lävet ihan tätä hommaa varten. Mä saan tän suoraan tämän kankaan läpi lyötyä.
Näin. Siinä se on tukevasti kiinni. Ei varmasti kaadu. Ja nyt käydään tekemään vähän polttopuita ja aletaan lyymään pökköä pesään. Aikaa säästäen, kun ei saanut tuolta oikein tuohta irti, niin lyödään ihan tulitikulla. Noin. Siitä se pikkuhiljaa lähtee syttymään. Toivottavasti. Jees. Kyllä se sit syttyy. Eli tässä pikaisesti miten pystytetään kotateltta ja lyödään kamina tulille. Seuraavaksi sitten vaan lyötäisiin laavu kiinni ja alettaisiin laittaa punkkaa tänne paikkaansa ja alettaisiin tekemään ruokaa. Tai oikeastaan nyt kun on näin nätti ja lämmin ilta, niin voi olla, että mä kattelen tätä maisemaa ja teen ruokaa tässä kaminan päällä siitä huolimatta. Aika mainiot maisemat. Mutta muistahan toki tykätä videosta, kommentoida ja heitä kyssäriä, jos joku tästä kotateltasta tai kaminasta jäi epäselväksi. Ja tämän videon mahdollisti erikoistukku. Sieltä pystyt tilaamaan ja käydä tutustumassa näihin vermeisiin. Ja tähän kotatelttaan on mahdollista myös hankkia aluskangas ja erilaisia sisätelttoja. Niistä voi myös sieltä erikoistukun nettisivulta käydä tutustumassa, että mitä lisävermeitä tähän saa. Tosi monikäyttöinen kapistus olemassa. Hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, seuraaviin videoihin. Se on moro. Jes, kaminan purku. Titanikamina kun on kyseessä ja ultralight semmonen, niin nää vähän ottaa tosta lämmöstä itteensä. Pikkasen menee kuprulle. Toki värimuutoksia, mutta tää, että lämpö tekee tehtävänsä. Kuinka sinne näkyy, mutta pohja on aika kuprulla. Ja mulla oli eilen aamuna tää toinen sivu aika pahastikin näiden saranoiden kohdalta mennyt kurttuun, niin tää ei mennyt tänne sisälle. Mut sen sai tosi helposti, kun laittoi maatavassa ja painoi sen vaan suoraksi. Niin taas taittumaan kasaan. Mutta kyllä se vähän hittiä lämmöstä ottaa tämmönen ohut titanin reta.
loppuun se menee hyvin siitä huolimatta. Ei tätä muuta voi kuin suositella. Keveytensä vuoksi ja tehokkuutensa vuoksi. Vielä vinkki tän kotateltan pakkaamiseen. Kun purat, niin laita jonkinlaiselle vyyhdille kaikki narut. Se helpottaa sitten seuraavalla kerralla sen pystyttämistä, ettei ne kaikki narut ole solmussa tuolla. Mä vaan heitän tän tälleen suoraksi tähän maahan. Laitan tänne vähän niin kuin mittatikuiksi tän keskisalon. Ja sitten taittelen tän päällihupun tänne sisälle. Ja sitten tästä vaan rullataan tää rulla. Näin. Nyt hirtetään tää koko paketti täällä kiristimellä kiinni. Pyöräytetään paikkaan. Ja se olisi siinä paketti.